Soisi pesukarhuja. Extreme Gunner. Pelailee. Ja tuolla yläkulmassa on joku kahvi. Vähän siisti. Kaikki muut on musta. Ja tänään olisi tarkoituksena kertoa Steam-pelejä. Kyllä. Ja kerro sä ekaksi sun Steam-pelit. Joo, elikkä mun Steam-peleihin kuuluu varmaan 4 peliä. Ostan enemmän ja lataan jotain randomia, mutta siihen kuuluu Counter-Strike Source, Garry's Mod, eli G-modi ja No More Room in Hell ja Team Fortress 2. Ja sitten Minea on ja... Miten tää liittyis tähän? Steam-pelit. No jotain randomia. Sit mun Steam-peli, koska... mulla on... koska sulla on 40 peliä. Mulla on sellainen kuin Iron Mets, Assassin's Creed 2, Battlefield Bad Company 2, Castle Crashers, CS Global Office, DayZ, Dota 2, Full Spectrum Warrior, Garry's Modi, Grand Theft Auto IV, Hitman Blood Money, MacPixel, No More Room in Hell, Orion Dino Horde, Realm of the Mad God, Resistance Liberia, mitä vittu, ei toi edes kuulu tän. Sanctum 2, Team Fortress 2, Trackmania, Nations Forever, Visera Cleanup Detail, Santos Rampaje, osaan englantia. Sitten siellä on niinku Sitten on GTA San Andreas, Terraria, The Binding of Isaac, Bloody Trapland, CS Source, Draft Stickman Epic, Euro Truck Simulator 2, Goat Simulator, Octodad, Deadliest Cats, vai Cast, en mä tiedä, ihan sama. Catch. Ja sitten on Portal 2, Rogue Legacy, Scribblenauts Ultimiden, vai onko se Ultimiden? Unlimited, kyllä, osaan englantia taas. Sega Genesis Mega Drive Classics, Sonic All-Stars Racing, Transformed, Sonic Generations, Sonic the Hedgehog 4 Episode 2, Surgeon Simulator, Worms Clan Wars. Siinä oli minun kaikki ihanat pelini. Toikin kesti varmaan 2 tuntia. En mä kyllä laskenut, mutta... Ja sit minun nimeni on täällä Steamissä. Suluissa KY. Toinen sulku. Pesukarhu. Kyllä. Ja se Ky on kahvin ystävät ja se on minun tekemä ryhmä ja tulkaa sinne, siellä on tosi kiva. Joo, ja mun Steam nimi on suluissa KY ja VTV, toinen sulku. Ja sitten Extreme Gamer. Että muuten mun nimi oli Killer701, mut sitten Ove sanoi, eikö Pesukarhu sanoi, että se oli ihan perseestä. Mistä vitusta sä repäsit Ovelin? Ei kun niin, se on mun minä-nimi, anteeksi. Niin, anteeksi. Joo. Se oli mun vanha nimi, mutta Pesukarhu ja Extreme Gamer nimet on hyviä. Jotain, en minä tiedä. Teillä on varmaan tosi siistiä katsoa tätä videoa, kun tuolla on pieni kahvinkuva ja loppu on musta. Joo, ja en PTV, mä itekin juon nyt tällä hetkellä kahvi. Ja minä. Hyi vittu, tää loppuu ihan just. Nami. Kahvi on hyvä ja silleen, ja nyt taas silleen, ja nähdään seuraavassa videossa. Se taitaa olla sellaisesta pelistä kuin No More Room in Hell, ja sen jälkeen tulee varmaan CS Source ja kyllä. Ja nähdään seuraavassa jaksossa ja videossa ja silleen niin. Kyllä. Juu, heippa. Hei.